Joo, mä olen Orvokki Terho, olen 66V. Meillä on tämmöinen oma energiaklubi tämmöisille aikuisille meikäläisille ja mä kuulun siihen myöskin ja käyn 2 kertaa viikossa heidän kanssaan harjoittelemassa täällä. Ja sitten mulla on myöskin oma ohjelma, joka on laadittu täältä kuntosalin puolelta. Eli yhteensä semmoinen 3-4 kertaa viikossa käyn. No mulla on itselläni kulumaa polvessa ja se on hyvin yksinkertaista, että tietysti se pitää ensin tutkia, että miten paha se kuluma on. Eli lääkärissä käynti ensin ja vähän lupaa sieltä, että mitä uskaltaa tehdä ja saako tehdä tiettyjä liikkeitä. Mulla on semmoiset tietyt polvituet, mitkä mä laitan tähän päälle. Se auttaa sitä, että polvilumpiot ei liiku liikaa puolelta toiselle, aiheuta sitä kipua. Ihan sitten kevyempien painojen kanssa vaan. Ja ohjaajat ottaa myöskin huomioon ja heti näkee, että jos jollain niin kuin sattuu, että en mä voi tehdä tätä. Niin kyllä hän keksii jonkun toisen tavan tehdä se sama vastaava liike. Että ei ole pakko tehdä mitään eikä saa tehdä väkisin. Mulle justiin tämä ryhmä se on mielen virkistystä, se on kehon virkistystä ja tulee lisää voimaa ja liikunnallisuutta ja just sitä, mitä täältä haetaan. Kuka tahansa voi astua ovesta sisälle ja on tervetullut tänne ja varmasti löytyy sopiva ryhmä, mihin me pääsee ja mihin voi mennä ja liittyä. Monet naisetkin, esimerkiksi iäkkäämmät naiset saattaa pelätä, että enhän mä voi sinne mennä, kun sehän on kuntosali ja siellä vaan nostellaan 100-kiloisia painoja ja kaikkea tällaista. Ei se ole sitä. Että ihan rohkeasti vaan voi tulla mukaan. Ja mä olen todella tyytyväinen, että olen täällä ja suosittelen kaikille. Erittäin helposti aina toivotetaan tervetulleeksi uudet ihmiset.